Ecopal on kehittänyt TopSafe Pro tiivissaumakatteen ja tämä soveltuu myös tee se itse rakentajille. Tällä katteella pystytään tekemään todella loivia kattoja, jopa 1:20 olevalla kaltevuudella ja tietenkin siitä jyrkempiä. Tämä meidän esimerkkikohde on rantasauna ja tänne tehdään viherkatto. Ja tämä viherkattohan vaatii tonne reunoille tommoset tukirimat, eli meillä on tommoset 6 senttiä korkeat kolmiorimat, mitkä tonne otsalautojen reunaan kiinnitetään. Sillä saadaan aikaan se, että tämä tiivissaumakate ei taitu liian jyrkästi tuolla reunoilla. Se pitää muistaa noissa katerullien säilytyksessä, että niitä ei saa säilyttää missään nimessä vaakatasossa, koska ne saattaa ne rullat silloin mennä soikeaksi. Ja sitten kun niitä tonne katolle asennetaan, niin ne saattaa mennä semmoiselle aallolle siellä. Eli ne pitää ne rullat säilyttää aina pystyasennossa. Rullat kun nostetaan tonne katolle, niin ne kannattaa heti levittää tonne aina katon mitalle vähän niin kuin asettumaan, koska ne on pitkään ollut rullalla, niin niissä saattaa olla pientä jännitystä, niin tällä menetelmällä me saadaan parempi lopputulos aikaiseksi. Asennus alkaa noista räystään tippapeltien asentamisesta ja nehän kuuluu laittaa ruuvikiinnityksellä tonne ja jos noihin päätyihin joutuu jotain leikkauksia tekemään, niin nehän leikataan tietenkin aina peltisaksilla. Ja noihin pelteihin niin ruuvataan tuommoisilla lättäkantaisilla ruuveilla tarpeeksi tiheesti toi kiinnitys. Limityksiä, aina kun tulee pellin sauma, niin pitäisi tuommoinen 10 senttiä laittaa ja niitä kannattaa pikkasen aina avata sitä pellin lippaa, niin silloin ne asettuu paremmin. Tällä tiivissaumakatteella ton limityksen ansiosta tehdään aina kaksinkertainen katemateriaali ja sen takia toi ensimmäinen vuota pitää halkasta ja siitä otetaan tonne räystäälle käyttöön pelkästään toi liimapintainen osuus. Tämä ensimmäinen vuotahan tulee tonne räystäälle ja se pitäisi olla alareunasta noin sentin verran tuosta räystöspellin kulmasta irti. Sen jälkeen kun se on asetettu paikoilleen, niin rullataan jommasta kummasta reunasta sitä metrin verran rullalle, tehdään tonne alapuolella olevaan suojamuoviin kevyt viilto ja otetaan sitä pikkasen siitä auki ja tonne pellin päälle pitää laittaa vähän varmuudeksi tuommoista kumipitumiliimaa, eli sillä me saadaan siihen pellin ja kumipitumikermin väliin 100% tiivistys. Tämä toinen reuna tehdään tietenkin samalla tavalla. Rullataan kumipitumikermiä niin pitkälle, että siellä sitten tulee ne toisen päädyn liimamassat näkyviin ja siitä lähdetään sitten taas levittämään sitä liimamassaa ja pyörittämään tätä kermirullaa auki. Vuodat kiinnitetään yläreunasta naulaamalla, tuommoisella siksakkikuviolla ja noin 10 sentin jaolla. Nauloina käytetään huopanauloja ja naulan pituus pitää olla sen verran pitkä, että se tulee tuosta alusmateriaalista läpi. Nämä seuraavat vuodat asennetaan puolen vuodan limityksellä silleen, että toi liimapinta, mikä tuossa edellisessä vuodessa on ollut, niin menee kokonaan umpeen. Eli silloin tähän jää siisti tommonen sirotepinta vaan näkyviin. Ja sama menetelmä, rullataan molemmista reunoista, otetaan suojamuovit pois. Ja tämähän on nyt sitten itse liimautuva, eli tänne ei mitään liimamassoja tarvi tiivistyksessä käyttää. Nämä vuodan päät nostetaan noihin reunanostoihin ja painellaan ne tiiviisti sinne kiinni, ettei sinne jää mitään pusseja ja sen jälkeen ne naulataan myöskin tuolta reunoista kiinni. Silloin jos nämä reunat tehdään pellityksellä, niin silloin se tehtäisiin samalla menetelmällä kuin tuolla alhaallakin, eli laitettaisiin liimaa sinne, mutta tietenkin toi katkaisu silloin tehdään siitä pellin taitteen kohdalta.
Tämä kiinnityshän tapahtuu huopanauloilla, sen voi tehdä käsin tai sitten tuommoisella huopanaulaimella, mikä toimii paineilmalla. Käsinkin se sujuu, mutta tietenkin tuommoisella naulaimella se on huomattavasti nopeampaa. Täällä kohteessahan nämä kaikki vuodat olisi saanut menee yksimittaisina, mutta tuossa piipun kohdalla niin me katkaistiin yksi, että me saatiin toi piippu tehtyä helpommin. Ja silloin jos näitä tämmöisiä päätylimityksiä tulee, niin nehän tehdään sitten ton kumipitumiliiman kanssa ja sille, että niihin tulee 15 senttiä limitystä. Silloin kun katossa on läpivientejä ja jos ne on pyöreitä, niin ne tehdään tämmöisillä valmiilla läpivientikauluksilla ja näitä on tietenkin eri kokoisia. Nyt kun me tehdään täällä tuohon piippuun läpiviennit, niin sen voisi tehdä tuolla ihan kerminpalasilla, mutta me käytetään täällä nyt tuommoista massaa tai tiivistysmassaa ja tuommoista kangasta, eli sillä saadaan todella näppärästi tehtyä tuolle piipulle läpivienti. Ja nämä kaikki ylösnostothan pitää aina tehdä 30 sentin korkeuteen. Sitten kun olla vuodilla on päässyt tuonne harjalle saakka, niin sitten siellä viimeisenä palana käytetään sitä ensimmäisestä vuodasta jäänyttä halkastua palasta, missä on sitten se sirotepinta koko ajan jäljellä. Ja se laitetaan tuonne harjalle sille, että kaikki toi liimapintainen kermi peittyy. Ja täällä harjalla nyt kun tuo on pulpettikatto, niin tuonne on tehty samanlainen ylösnosto kuin täällä reunoillakin. Eli se naulataan sinne ylösnostoihin se kermi kiinni.